Tervehdys. Tuossa joku aika sitten tuli postissa Varustellekaalta paketti. Varustelekaa lähetti mulle tämmösen puukon ja sovittiin, että esittelen tämän puukon. Esittelyn lisäksi ajattelin käyttää tätä koko ensi kesä. Jokaisella reissulla on tämä kyseinen puukko mukana. Ihan sitä varten, että saan siitä käsityksen ja teen myös arvostelu. Olen sopinut Varustelekaan kanssa tai on heille maininnut, että arvostelun teen ja teen sen täysin rehellisesti. Että jos huomaan tässä jotain huonoa tai minun mielestä huonoa, niin tuon sen myöskin ilmi. Eli en tee sillä lailla, että mainostan, että tämä nyt on maailman paras vehe, jos tämä nyt ei ole. Sen nyt näkee sitten käytössä. Ei tämä nyt voi kovin huono olla. Eli kyseessä on jääkäripuukko 110 nahkatupella. Eli tämmönen no bullshit -tyyppinen vekoti. Tässä ei ole mitään koristeita. Tää on tämmönen aika mustan puhuva. Näkee heti, että tää on niinku käyttöön tehty vehe. Ei ole mikään koriste. Eli 110 tulee siitä, että terän pituus on 110 milliä, eli 11 senttiä. Se onkin justiin kämmenen pituinen vehe, niin sen tietää, että se on kätevä. Tän tyyppinen puukko, itse jos suosittelisin, niin ottaisin sen pidemmän, koska sillä saisi jo sitten iskuvoimaa, jos semmoista tarvii. Minä nyt en semmoista välttämättä tarvii, että tää on lähinnä yleispuukkona. Kaikkea mitä puukkoa voi käyttää. Terää jos katsotaan, niin ei ole perinteinen puukon terä, vaan tää on niin sanottu secondary bevel. Eli siinä on tommonen ylimääräinen viiste tuossa. Sillä saadaan tämä terä kestäväksi. Eli tällä voi lyödä, tällä voi halkoa puita. Tällä voi tehdä oikeastaan niin kuin ihan mitä vaan, mitä nyt haluaa tämmöisellä tehdä. Että semmonen tavallinen suomalainen puukko, siinähän tää ruotorakenne on niin sanottu rotaan häntä. Eli se on se heikko kohta tässä, mistä terä vaihtuu kahvaksi. Niin tässä se on toteutettu vähän semmoinen välimalli. Samanlainen mikä on esimerkiksi sissipuukossa, niin samantyylinen ruotoratkaisu tässä. Eli kestää ihan varmasti käyttöön. Perässä on tuommoinen nuppi. Eli siihen voi laittaa, jos haluaa narun laittaa, pysyy kädessä, ei irtoa. Sitä voi käyttää myös iskemiseen, jos tarvii jotain pähkinöitä särkeä tai mitä sä nyt halutaan kaata tällä. Vaikka ikkunan rikki, jos et pääse autosta pihalle ilman. Niin kestää sen lyömisen ihan hyvin. Tämän mukana tuli nahkatuppi. Tämäkin on koristelematon. Erittäin siistiä työn jälkeen. Ei ole niinku siitä mitään valittamista. Ja täällä on tämmönen neppari, että kuljetuksen ajaksi se voi laittaa kiinni ja sitten kun se haluaa puukon pois, niin aukaisee tuon neppariin. Siinä on tommonen hyvä vyölenkki. Tää on semmonen, mistä itse tykkää, eli tää on vähän pidemmällä, alempana kuin normaali puukon tuppi. Se sitten jos istuu, niin sillä on tilaa heilua, tai jos autossa joudut käyttää, että autoon meet, niin se ei ota niinku kiinni siihen penkkiin. Itse tykkään just tästä tyypistä. Tää on minusta paras. Sitten kun katsotaan muuta ratkaisua, niin tässähän on, niin kuin näkyy, niin tämä on kiillotettu. Se on 90 asteen kulmassa. Se on sitä varten, että sillä voi raapia tulustikkua. Eli jos se ei ole 90 astetta, se on pyöreä, niin sillä on huono raapasta kipinää. Tästä voidaan katsoa, niin aika hyvin antaa kipinää. Eli voi käyttää tuleen sytyttämiseen myöskin. Terämateriaalina on hiiliteräs. En muista mikä se on. Itse en ota numeroita, niin muista. Laitan vaikka tähän. Mutta tiedän sen teräksen. Mulla on siitä teräksestä tehtyjä puukkoja ja myöskin skramaa on tehty sitä samasta aineesta. Että on lujaa, suhteellisen helppo terottaa. Tietysti ruostuva hiiliteräs. Että hyvä pitää puhtaana, kuivana, välillä öljytä. Taatusti hyvä käyttöpuukon teräs. On lujaa, kestää niin kuin vaikka vääntöä, jos tarvii jotain väännellä, niin se teräs ennemmin taipuu kuin murtuu. Nyt voisi kokeilla vaikka ihan ensimmäisenä, että kuinka sillä halkee puu tuolla puukolla. Eli kaikista paras työkaluhan on puuhalkomiseen on luonnollisesti kirves. Siitä ei pääse mihinkään ja toisethan pitää tätä puuhalkomista puukolla vähän typeränä. No, itsekin harvemmin sitä tarvii tehdä, mutta jos nyt osun tulipaikalle, mulla ei ole tapana kirvestä kantaa kesäkelissä ikinä. Ei ole semmoista, meikäläisen retkeilypaikoissa ei ole niinku oikein mitään järkeä, että jos siellä on tulipaikka, tulipaikalla yleensä on kirves. Jos siellä ei ole kirvestä, niin sitten tällä pystyy halkomaan ne puut. Sanoisin, että tämä kestää kyllä järki siinäkin tietysti, että jos on joku oikein kiero-oksainen koivu tyvipala, niin en nyt lähtisi tällä halkomaan sitä. Voi olla, että kestäisi ihan hyvin, mutta se, että se olisi niin kauhea homma, että en lähtisi. Mutta kokeillaan. Eli katsotaan, miten tällä halkee pölli ja koitetaan, miten kiehistä tulee. Saahanko syttymään sillä kipinätikulla tällä lailla
kosteesta puusta. Mulla nyt on muutama tämmönen jätepuupölli mukana, mutta tässä on puita, niin katsotaan, jos niistä saataisiin tulee. Kokeillaan, toimiiko se. Ensimmäinen testi siis. Noniin, totuuden hetki. Katsotaan, halakeeko puu vai halakeeko puukko. Kyllä sillä vaan halakee. Siellä oli oksakohta, mutta kyllä se vaan halakee. Eli tää kun on tämän tyyppinen terä, niin tää on hyvää halkomiseen. Se niin levittää ton puun tossa, kun siihen mäjäyttää. Kyllä vaan, halkomiseen toimii. No katsotaanpa sitten, että miten kiehine. Tämähän tietysti tää kiehine riippuu paljon myös tosta puusta. Kaikista puista ei tule yhtä hyviä kiehisiä puulajeista meinaa. Mutta kyllä tällä tuntuisi ihan kiekuraa syntyvä. Tämähän on tää secondary bevel, eli tää ylimääräinen viiste tässä, niin tää on vähän niinku sekä hyvä että huono. Itse sanoisin, että tämmönen perinteinen puukonterä, niin se on parempi kiehisiä, mutta se on vähän kompromissi kestävyyden. Sillä on haluttu se kestävyys, niin on tehty. Eli semmosia kyllä sillä kiehisiä syntyy. Tehdäänpä vähän vielä lisää. Vähän vaatii totuttelua, kun itse olen viime aikoina käyttänyt sitä niin sanottua V-etkellä sitä terää. Se on erilainen terän muoto ja se on se vuoleminenkin tietysti vähän erilainen. Hyvinpä tällä tuntuu syntyvän. Sitten tietysti tämä tuluksen raapasemisjuttu, niin tällähän voi myös raapia tästä puusta tämmöstä pölyä. Tästä nyt ei hyvin taida tulla, mutta esimerkiksi jos sulla sattuu olemaan tervaspuunpalasia, niin siitä kun raavit tämmöstä pölyä, niin jopa muuten syttyy tuolla tikulla hyvin. Kyllä sitä tästäkin tuntuisi tulemaan. Ei tarvii terää silloin suotta tyllyyttää. Tehdäänpä siihen semmonen pölykasa. Melkein lähti. Otetaan vielä toinen yritys. Kyllä, tulet on siinä. Kyllä sillä vaan tulet saatiin. Eli semmonen vehje. Siinä nyt oli ensimmäinen testi. Tulet sillä saa syttymään. Toimi minusta erinomaisen hyvin. Ei ole mitään valittamista tuossa. Jääkäripuukko 110 nahkatupeella. Tämä on tämän kesän meikäläisen käytössä ja aion käyttää kaikkeen mahdolliseen, mihin puukkoa voi käyttää. Eli kalan perkaamiseen. Tulet on sytytetty, toimii. No vuolemiseen. Mitä sillä nyt vuolee? Joskus voi joutua vuolemaan vaikka haarukan tai lusikan, kun unohtuu kotiin. Tai makkaratikun tai jos tarvii jotain telttakiiloja tehdä, niitä joutuu vuolemaan. Ruoan valmistukseen aion käyttää, eli katsotaan, tämän tyyppinenhän ei ole ruoanlaitossa kaikista paras. Tai sipulia kuin pilikot, niin kun se on tuollainen halkaiseva se terä, niin se ei ole niin hyvä kuin sitten semmoinen V-etke, ohutteräinen, mutta varmasti palvelee siinä ihan yhtä hyvin. Ja katsotaan sitten kesän jälkeen niin arvostelu. Eli annan rehellisen arvostelun tälle, että löysinkö mitään huonoja puolia. Ei mitään. Minä laitan tuonne videon kuvaukseen linkit, jos kiinnostaa tuo puukko. Niin käy kahtoo, varustelekaan sivuilta, minkälainen keklu se on kyseessä. Mitään painoja en nyt maininnut. Se on jotakin pariset. Voihan mä laittaa sen painon vaikka tähän. Niin jos se joku sillä tekee jotain sillä painolla. Kyllähän se tietysti kevytretkeilijää kiinnostaa se, että mitä se puukko painaa. Mutta siinä kaikki tästä puukosta tällä kertaa. Katellaan tässä kesän retkillä, että mitenkä se meikäläistä palvelee. Seuraavaan kertaan. Moro!